tämä esitelmä, mä yleensä tunnetaan enemmän siitä, että seksuaalivalintaa elämään on ollut viime vuosina maissa on enemmän erikoistumaan muihin aloihin, muun muassa julkisen lääketieteeseen ja masennukseen ja muihin, mutta tämä liittyy aika oleellisesti tämänhetkisen kiinnostuksen kohteeseen. Eli tosiaan nykyään yleensä mä aloitan esitelmän kertomalla todisteita evoluutiosta, mutta mä oon todennut, että se on aika turhaa, koska ne ihmiset, jotka ei usko evoluutioon, niin vaikka mä näyttäisin mitä todisteita, niin sitten mitään hyötyä. Eli nämä todisteet on nykyään niin valtava ihmisen evoluutiohistorian puolesta, että niin ei voi olla törmäämättä. Eli me pystytään ihan rakentamaan sukupuu ihmisestä elämän syntyyn asti, pystytään ottamaan helpostikin ihmisen evoluutinen historia fossiilien perusteella tai pystytään osoittamaan evoluutio tapahtumaan käytännössä. Se pystyy aikaisemmin kuviteltiin, että evoluutio ei näe käytännössä, mutta itse asiassa ei näe paikkaansa, vaan mä olen laboratoriossa nähnyt evoluutio tapahtumaan käytännössä. Ja esimerkiksi HIV-potilailla ne tapahtuu hyvinkin nopeasti evoluutio, eli tästä tulee HIV:stä vastustumiselta lääkkeitä vastaan ja lyhyessä ajassa. Mutta tosiaan suurin osa ihmistä voi hyväksyä, vaan pitää onnellinen, että ihminen on evoluution tuote, mutta ihmiset usein kuvittelee, että tämä koskee pelkästään ihmisen kehoa. Eli ihmisen on helppo hyväksyä se, että käsi on evoluution tuote ja luonnonvalintamuokan on se sitä varten, että se on helposti tarttua. Tai meillä on silmät sen takia, että luonnonvalinta on suosinut näkökykyä. Mutta jos me aletaan käsittelemään aivoja, niin suurin osa ihmisistä ajattelee, että mieli on erillinen aivoja. Että ehkä evoluutio vielä on luonnonvalinta muokata sitä aivoja rakenteena, mutta mieli on taas täysin eri asia. Tähän valitettavasti aika moni psykologi sortuu, eli monet psykologian opiskelijat, kun tulee, kuvittelee, että mieli on jotain muuta. Onneksi aivokvantaminen on antanut tähän selville, että tämä ei ole mikään mielipide-asema. Eli tämän mielen, mitä evoluutiopsykologia tutkii, niin sen asema on vakiintunut aika hyvin. Eli jos me katsotaan evoluutiopsykologiaa, niin se perustuu hyvin yksinkertaiseen logiikkaan. Eli me pystytään osoittamaan kiistatta, että mieli on aivojen toiminnan tulosta. Me pystytään näkemään, mitä te ajattelette, me pystytään jopa lukemaan, mitä te näette aivokvantamisella. Eli me pystytään hyvin seurata näitä tapahtumia aivoissa ja pystytään osoittamaan, että tämä on toiminnan tulosta. Kaikki varmaan pystyy nykyään hyväksymään tämän. Ja johtopäätös on myös se, että koska aivot on evoluution tuottama ja luonnonvalan muokkaama, niin tästä tulee vääjäämätön johtopäätös, että luonnonvalinta on muokannut myös ihmismieltä. Tämä on tosiaan suurin osa ihmistä hankala hahmottaa, vaikka tämänkin tuleeksi on suunnaton määrä todistusaineistoa. Mutta usein ihmiset näkee, että se on negatiivinen asia, mutta itse asiassa se on erittäin positiivinen asia, koska tämä mahdollistaa monien ongelmia, mitä meidän nykymaailmassa on, niin hoitamisen on tehokkaammin, me ymmärretään tämä ihmismieltä luonnontieteellisesti. Eli evoluutiopsykologia lähtee siitä ajatuksesta, että ihmismieli on kehittynyt vuosimiljoonien aikana palvelemaan tiettyjä tarkoituksia. Eli me ollaan luonnonvalinnan muokkaamia. Usein evoluutiopsykologia kritisoidaan, että se ajattelee, että meidän ihmismieli olisi kehittynyt kivikaudella. Se ei ole todellakaan kehittynyt kivikaudella, vaan se on kehittynyt ihan siitä lähtien, kun aivot on kamprikaudella 500 miljoonaa vuotta sitten on kehittymään. Me nähdään, että meillä on samoja käyttäytymispiirteitä, mitä monella muulla eläinlajilla. Ja osalla eläinlajilla yhteiset piirteet sen kamprikaudella asti. Mutta tässä on kuva taiteilijan käsitys, minkälaista elämää oli Los Angelesissa 200 vuotta sitten. Silloin kun nykyihminen alkoi vasta se levittäytymään.
koska nämä ihmismieli sopeutuu elämään tämmöisessä yhteisössä, missä kaikki tunsi toisensa ja yhteisön kokoinen on 150 henkeä ja ei ollut autoja ja muita, niin voidaan kuvitella, kun 200 vuodessa tapahtui tämmöinen muutos mitä tapahtui, niin ne alkuperäiset kansat nykyään syö roskaruokaa, katsoo televisiota ja kulkee joka paikkaan autolla. Ja sillä on aika suuret vaikutukset ollut ihmisen elämään. Ja ei ole pelkästään se, että me syödään roskaruokaa ja tehdään passiivista elämäntyyliä ja katsotaan televisioon, vaan tämä koko alue on muuttunut täysin toisenlaista. Nyt sillä miljoonakaupunki samalla alueella ja kauhean väentunnos. Ja nykyään ihminen saattaa yhden päivän aikana nähdä monin kertoin enemmän ihmisiä kuin mitä heidän esi-isämme näkivät koko elämänsä aikana. Ja tämä tietenkin aiheuttaa aikalaisen suuria psykologisia vaikutuksia ihmisiin. Ja se, että me ollaan kehitetty vuosimiljoonien aikana aivan erilaisissa ympäristöissä, kun eletään nykyään, niin aiheuttaa paljon erilaisia terveysongelmia. Ja ne kaikki ei liity mieleen, mutta ne liittyy ihan fyysisiin, mutta mielelläkin on osuus näissä ongelmissa. Ja tosiaan tämä evoluutiopsykologia lähtee siitä oletuksesta, että tämä muutos elinympäristössä on ollut paljon nopeampaa kuin mitä muutos ihmisen mielessä on ollut. Eli kun geenit vaikuttaa ihmisen mieleen ja vaan muutama sukupolvi siitä, kun esimerkiksi nämä Los Angelesin alueella ne alkuperäiskansat, eli samalla tavalla kun oli elänyt vuosituhansia, niin ei ole kerinyt muuttumaan. Eli nämä on edelleenkin varustettu samanlaisella mielellä kuin mitä kivikautisessa ympäristössä oli. Ja tämän seurauksena meillä on kaikkia ongelmia. Eli nykyaikana masennuksesta on tullut epidemia. Maailmassa on 350 miljoonaa ihmistä, jotka kärsivät tällä hetkellä masennuksesta. Ylipainosta on tullut ongelma. Suurin osa amerikkalaisista on ylipainoisia. Sen takia meillä on paljon erilaisia sairauksia, mitä ei aiemmin tunnettu ihmisillä ollenkaan. Samalla lailla meillä on tullut allergiat, astmat ja monet muut autoimmuunisairaudet. Ja nämä kaikki on seurausta siitä, että me eletään erilaisessa ympäristössä kuin mihin luonnonvalinta on meidät muokannut. Ylipaino on hyvä esimerkki evoluutiopsykologisesta adaptaatiosta. Eli evoluutisessa ympäristössä sokeri oli arvokas aine, mitä ihmiset sai harvoin. Eli jos sattui käymään tuurin, henkilö saattoi löytää mehiläispesää ja sitä kautta saada syödä sokeria. Ja sellainen yksilö, joka tykkäsi ravintoaineista, missä on paljon sokeria, niin sai edun sitten, koska kun oli nälkä ja muuta vähän väliä, niin kannatti syödä sellaisia ravintoaineita, missä sai kaloreita nopeasti. Ja samoin ihmisillä kehittyi mieltymisrasvaa, koska rasvassa on kaloreita nopeasti. Ongelmana on nyt se, että nykyään sokeria ja rasvaa saa niin helposti kaikkialta, mutta meillä on edelleenkin voimakas mieltymys näihin. Ja itse asiassa se mieltymys on yhtä voimakasta kuin kokainikoukku, eli ihmiset on koukussa sokeria. Ja siitä on todella hankala päästä eroon, ja sen takia ihmiset syö niitä paljon enemmän kuin aikaisemmin, ja sen takia ihmiset kärsii lihavuudessa. Se muuttaa suorastaan bakteeriflooraa tai ravintoja, ja monet eri tekijät aiheuttaa tämän lihavuusepidemian. Mutta syy on siinä, että ihmiset syö liikaa, ja erityisesti sellaiset ruoka-aineet, missä yhdistyy sokeri ja rasva yhdessä, mitä ei evoluutioympäristössä ollut ollenkaan, niin poikkeuksellisesti hankalia. Esimerkiksi jäätelö on tämmöinen, että ihmiset syö jäätelöä paljon enemmän kuin kylläisyys kestää. Eli kylläisyys ei ole niin aikaisemmin kuin se, että ihmiset nämä sokerit ja rasvat erikseen. Ja tosiaan tämä passiivinen elämäntyyli ja yhdistettynä liikaa syömiseen niin aiheuttaa monia ongelmia. Ihminen sen takia tuosi passiivista elämäntyyliä evoluution ympäristössä semmoinen esivanhempa, joka oli metsästysreissulla ja tuli kotiin ja lähti jälkeen lenkille, niin se on todennäköisesti paljon huonommin kuin semmoinen yksilö, joka jättää lepäilemään ja säästämään energiaa. Ja tiedetään esimerkiksi
Hatsat, mistä kuva oikealla, niin miehet liikkuu noin keskimäärin 30 kilometriä päivässä kävellä. Ja voit kuvitella, että sielläkin kun tulee kotiin, niin harrastaa jumpaa sitä muutamaa yrittää minimoida tämän tekemisen. Ja sen takia me nykyään ihmiset ollaan taipuvaisia, että me minimoidaan. Eli me kuljetaan autolla lyhyitäkin matkoja ja muuta, koska luonnonvalinta on luonnollisesti, että me pyritään olemaan mukavuushaluisia. Ja sitten meillä tuli allergiat, astmat ja autoimmuunisairaudet. Nämäkin on sitten seurausta, että me eletään hyvin erilaisissa ympäristössä. Ne ei liity suoraan ihmisen mieleen, mutta ne perustuu tähän samaan logiikkaan, että meidän kehomme ei ole tottunut elämään nykyisen kaltaisessa yhteiskunnassa. Ja itse asiassa tämä koko allergiat muuttuu aivan erilaisesti, kun me aletaan tutustumaan luonnontieteellisestä näkökulmasta tähän ongelmaan. Eli itse asiassa pitää ymmärtää, että ihmiset on paljon enemmän kuin yksilöitä. Me ollaan itse asiassa, se mitä me koetaan itsenämme on paljon enemmän kuin pelkästään yksilöä, vaan itse asiassa me ollaan useiden lajien eri yksilöiden muodostama ekosysteemi. Meissä on miljardeja tai biljoonia bakteereita ja loisia ja muita. Ja ne muodostaa tämän, mitä me koetaan yksilönä. Esimerkiksi meissä jokaisessa on meidän soluista, mitä meidän kehossa on, niin 90% on muita kuin omia soluja. Ja itse asiassa meillä on noin 1,5 kiloa bakteerimassaa. Ja sen lisäksi, että meillä on nämä bakteerimassat, niin meillä on myös jokaisessa solussa on mitokondrioita. Ja nämä mitokondriat on myös itsessään bakteereita. Eli me ollaan huomattavan monimutkainen systeemi. Ja sen lisäksi, että meillä on näitä bakteereita ja muuta, niin meissä elää yli 1000 loislajia, jotka pystyy elämään ihmisiä. Nämä kaikki muokkaa meitä. Ja tämä meidän elämäntapaan muutos on aiheuttanut sen, että tämä kokonaisuus on muuttunut. Esimerkiksi se muuttuu siten, että näiden loislajien määrä on vähentynyt aika radikaalisti. Ja se on kehotettu, että se on yksi syy, minkä takia meillä on nykyään niin paljon allergioita ja muuta, koska meidän immuunijärjestelmä ei enää hyökkää näitä vastaan ja sen takia, kun se on tylsää, niin se hyökkäisi sen takia turhia vastaan. Mutta homma ei kuitenkaan näin yksinkertainen. Eli mikään yksittäinen tekijä ei selitä allergioita, vaan se on monen osatekijän summa ja sen takia sitä on niin hankala hahmottaa. Mutta se alkaa kuitenkin vähitellen hahmottua. Ja yksi mikä liittyy oleellisesti varmaan teidän henkilöön, on tämä biodiversiteettihypoteesi. Eli me tiedetään kokeista, että ympäristön biodiversiteetti vaikuttaa oman kehon mikrobikannan monimuotoisuuteen. Ja on osoitettu eläinkokeissa, että se kuinka suuri monimuotoinen mikrobikanta, niin se vaikuttaa yksilön terveyteen ja hyvinvointiin. Ja se vaikuttaa muun muassa yksilön kehitykseen. Eli jos tiettyjä bakteereita ja muuta puuttuu suolistosta, niin se häiritsee tätä yksilön kehitystä. Ja tiedetään, että se vaikuttaa muun muassa kasvukseen, lihoon ja muuta. Ja tätä on tutkittu täällä Suomessakin. Esimerkiksi Ilkka Hanskin tutkimusryhmä tutki Suomessa ja Virossa, miten tämä maankäyttö vaikuttaa allergia-alttiuteen. Ne tutki isoa joukkoa lapsia puolivuotiaasta 20 asti, ja ne mittasi niiden atopista yliherkkyyttä, eli sitten kuinka allergiaa tarkoitettu henkilöt on, ja ne mittasi sitten kuinka paljon niiden kodin lähiympäristössä on metsää, maatalousmaata, rakennettuja alueita, kostikkoja ja vesistöjä. Ja ne huomasivat mielenkiintoisen seikan. Ne huomasivat, että tämä metsämaan talousmaan osuus 2,5 kilometrin päässä kodista oli voimakkaasti yhteydessä tähän atopian todennäköisyyteen. Ja se oli nimenomaan korkeimmillaan 6-vuotiaille ja sitä vanhemmilla. Eli nimenomaan lapsuuden ympäristö näyttäisi vaikuttavan tähän. Ja itse asiassa sen vaikutus oli 20% tähän, kuinka iholla oli proteobakteereja, mitkä on hyviä bakteereita, on yhteydessä tähän alhaisempaan allergiataipumukseen. Ja tämän lisäksi on paljon hiirikokeita, mitkä osoittaa, että tämä kehon hyödyllinen mikrobikanta
liittyy tähän alttiuteen. Tietenkään se ei ole ainoa tekijä. Me nähdään aineistossa muun muassa, että vitamiini D-pitoisuus on yhteydessä tähän. Me tiedetään, että loiset liittyy tähän ja mahdollisesti ympäristömyryyttä ja monet muuta, mutta itsessään tämä maankäyttö vaikuttaa 20% tähän. Ja näin tutkitaan vielä enemmän, että katsomme, miten tämä proteobakteeri, mitä tässä iholla on, niin on yhteydessä maankäyttöön ja huomasin, että se on itse aika voimakkaasti yhteydessä tähän. Ja täytyy muistaa, että tähän kuinka paljon ihossa on näitä proteobakteeria, se vaikuttaa muun muassa henkilön kuinka paljon se peseytyy ja minkälaisia pesuaineita se vaikuttaa. Mutta sitä huolimatta täältä löytyy tämmöinen yhteys. Eli jos tämmöinen olisi vakioimainen kaikki muut tekijät, niin ne olisi ollut mielenkiintoinen tietää, kuinka voimakas tämä yhteys on ollut. Ja nämä tutki vielä enemmän tätä Itä-Suomessa, ja missä kävi lävitse 100 itä-suomalaista koululaista, jotka oli 14-16-vuotiaita. Ja ne tutki niiden kodin 3 kilometrin sisältä siitä niin kartoista, kuinka paljon metsää, viljelyalueita, rakennettualueita ja muuta on. Ja sen lisäksi ne tutki näiden kotipihat. Eli nämä määritti, kuinka paljon näiden kotipihoissa on eri putkilokasvilajeja. Me tiedetään, että ihmisten kotipihat vaihtelee aika paljon. Osa tykkää olla tylsän näköinen iso ruohokenttä ja osa sitten hoitaa huomattavasti vähemmän niitä, joita istuttelee kasveja ja muuten. Ja nämä vertaisivat sitten ihon bakteerikantaa ja myös tutkittiin verikokeja ja katsomaan tämmöisen interleukinin 10 pitoisuutta, mikä on kehon oma anti-inflammatorinen aine. Katso, miten nämä kodin ympäristö vaikutti näihin tekijöihin. Ja oli mielenkiintoista, koska ne huomasivat, että tämän ympäristön biodiversiteetillä oli vaikutus koehenkilöön johon bakteerikantaan. Ja erityisesti tämä proteobakteeri, joka on hyötyllä, niin se korreloi tämän ympäristön biodiversiteetin kanssa. Eli samalla lailla kuin se toisessa kokeessa löytyy sitä efektiä. Mutta mielenkiintoista oli, kun mä katsoin myös näitä kotipihoja. Ja huomasin, että mitä enemmän kotipihoilla oli erilaisia kasvilajeja, niin sitä pienempi taipumus niillä oli sairastua allergiaa, jolla on enemmän niitä proteobakteereita iholla. Tässä nämä läpinäkyvät on niitä, jotka on terveitä, ja nämä mustat on niitä, jotka sairastaa allergiaa. Eli tässä näkee, että nämä keskimäärin, jotka on läpinäkyviä, niin niillä on pihoissa ollut paljon enemmän diversiteettiä. Efekti ei ole suuri, mutta se on olemassa siellä kuitenkin, ja tähän on pelkästään yksi biodiversiteetin mitta. Biodiversiteetti tulee muutenkin kuin kukkakasvista. Ja tämä on tehty itäsuomalaisilla pihoilla, että tässä on aika erilainen ollut, jos olisi perätty New Yorkin ja kerrostaloalueita vastaan omakotitaloalueita ja maaseutua. Mutta tämä on aika mielenkiintoinen. Ja tosiaan nämä myös korrellaan keskenään, eli jos on tukkilokasvia, niin siihen liittyy myös bakteereita ja muuta. Eli tosiaan näistä pystyy yksi johtopäätöksen tekemään, eli tosiaan villi monimuotoinen piha niin parantaa lasten terveyttä. Tämä on omasta kesäasunnon pihasta, kun olen noudattanut tätä aika samaa eikä sitä pelkästään laistuudestakin, että on erinomaisena hoidetussa aika paljon työtä. Eli tosiaan tämä monipuolinen luontokosketus ehkäisee allergioita. Ja tämä on tosiaan yksi tämmöinen ongelma nykymaailmassa. Eli meiltä lapsilta on luontokontakti aika pienä ja se vähenee vähän enemmän, koska omia lapsia ei mennä millään enää tietokoneen äänestä pois. Ja tämä on aika suuri yhteiskunnallinen ongelma. Ja jos mietitään, kuinka suuri ongelma tämä on, niin laskettu, mitkä on allergia- ja astman kustannukset, niin suorat kustannukset 314 miljoonaa ja epäsuorat arvioitu 1,3 miljardia. Eli pienellä teolla, millä pystytään vähentämään niitä allergia- ja astmojen esiintymistä, niin pystytään saamaan valtiontasolla aika suuria hyötyjä. Mutta tämä on pieni kustannus verrattuna toiseen ongelmaan, mikä tulee. Ja se liittyy
masennukseen. Eli masennuksen aiheuttaa Euroopassa 610 miljardia euroa kustannuksia vuotta kohden. No, jos mietitte, kuinka paljon tämä Suomessa aiheuttaa, viimeisin tieto on se, että vuosittain 2800 nuorta menee työkyvyttömyyseläkkeelle masennuksen takia. Jokainen on laskettu, että tulee maksamaan yhteiskunnalle 4 miljoonaa. Eli jos halutaan jostain säästöä, niin tämä on sellainen puoli, mistä saadaan terveydenhoitoa ja muita kustannuksia aika suuresti vähennettyä. Tämä on tosiaan suuri ongelma. Tässä on vaikka 10 vuotta vanha, niin tässä laskettiin, että 13 eurooppalaista sadasta masentuu elämässä aikana. Viimeisin tieto Jenkeissä on, että noin 25% amerikkalaisista tulee masentumaan elämässä aikana. Eli se on aika suuri ongelma. Ja Suomessa ilmeisesti tahti on vähän hiipumassa sen masennuksen kanssa, maailmanlaajuisesti masennuksen määrä vaan kasvaa. Ja tämä on sen takia mielenkiintoinen, että tämä masennusta ei tavata ollenkaan metsästäjäkeräilijöillä. Eli näitäkin tutkimuksia Hatsoilla, missä ne haastatteli Etiopiassa, Tansaniassa ja sillä alueella, niin ne ei löytynyt yhtään ainoita masennustapausta keskuudessa. Ja sitten toinen tutkimus, mikä haastatteli Papua Uudessa-Keniassa alkuperäiskansoja, niin 2000 ihmisestä ainoastaan 1 oli lievästi masentunut. Ja mielenkiintoista on olemassa yksi väestöryhmä Amerikassa, jolla ei tavata masennusta ollenkaan. Osaako kukaan arvata, mikä se on? Joo. Inuiitit ei. Niillä on 20 amisit. Eli jostain syystä niiden elämänmuoto suojaa masennukselta. Ja herää kysymys, mistä tässä on kysymys? Eli luonto, me tiedetään, että sillä on vaikutusta henkiselle terveydelle. Ja tätä varmaan kahden lähde kiistämään. Mutta on tutkittu, että olisitte onnellisempia vihreässä kaupungissa. Eli tämä on asia, mikä ei mielipide, vaan tätä pystytään tutkimaan. Tästä on tehty Hollannissa paljon tutkimuksia, missä ne on katsonut henkilön asuinpaikkaa ja sitten kuinka paljon siellä on olemassa puistoja ja vihreä kasvillisuutta ympärillä. Niissä näkyy selkeästi se, että alueella, missä on paljon puistoja ja vihreitä, niin niillä on vähemmän masennusta ja ahdistuneisuutta. Mutta ongelma näissä on se, että näistä on hankala tätä kausaliteettia. Eli onko se niin, että masentuneet ihmiset päätyy asumaan jonnekin tietylle alueelle, tai tietyt terveydenhoitopiirteet hankkeet keskustaa ja muuta. Mutta on olemassa tapa, mä en pysty kokeellisesti tutkimusta siirtää ihmisiä asumaan eri puolille ja satunnaisesti. Mutta on tutkimus, missä on pystytty ottamaan huomioon tämä yksilöllinen variaatio. Ja Englannissa tehtiin tutkimus, missä ne tutki 10 000 ihmistä, miten mielenterveyttä ja tyytyväistä elämään 17 vuoden ajan. Ja se, kun ne vuosittain kysyi näitä mielenterveystä tyytyväistä, niin se mahdollistaa sen, että ne pystyy katsomaan kulloisenkin asuma-alueen vaikutusta henkilön mielenterveyteen. Kun henkilöt muuttaa eri alueelta toisella, niin kuinka paljon se vihreämpi asumalue parantaa mielenterveyttä. Ja tämä on mielenkiintoista, kun sen lisäksi, kun meillä on kaikki muut tiedot näistä ihmisistä, niin sen lisäksi, kun me tiedetään, mikä tämä vaikutus on tämän luonnon, me pystytään suhteuttamaan sen muihin tekijöihin, mitä ei muissa tutkimuksissa pystytty. Eli kuinka, se on hankala kysyä, että kuinka suuri vaikutus kaupungin vihreydellä on teidän onnellisuutenne, koska ei ole olemassa mihinkään verrata, mutta nämä pystyy vertaamaan sitä. Eli kun testasi, miten se vaikuttaa mielenterveyteen, se vaikutus oli saman verran kuin 35%, miten parisuhde vaikuttaa mielenterveyteen. Ja te tiedätte, että parisuhde ei välttämättä ole positiivinen. Mutta me nähdään se isossa aineistossa huomattavan positiivisena asiana. Mutta on olemassa asia, mikä on näistä kaikille positiivinen, ja se on työttömyys. Ja sen
näiden kaupungin vihreiden vaikutus on 12% onnellisuudessa siitä, mitä se, että me olemme työssä tai työttömiä. Eli tässä tämä ottaa vähän hahmottamaan sen merkitystä. Ja työttömältä voitte kysyä, että kuinka merkittävä asia se on, että onko työtä vai ei. Ja silloin te saatte vähän skaalaa siitä, missä meillä vaikutusta puhutaan. Mutta tätä myös tutkittiin, miten se vaikuttaa tyytyväisyyteen elämään. Eli se, kun verrataan, miten avioliitto vaikuttaa tyytyväisyyteen, niin 28% siitä vaikutuksesta, mitä naimissaolo vaikuttaa. Ja yllättäen silloin on 21% vaikutusta siihen, mitä vaikuttaa työttömyys. Tämä on aika iso, ainakin omasta mielestä iso vaikutus. Eli tätä ei todellakaan kannata ohittaa. Ja täytyy myös muistaa se, että kaupungissa se luonto ei ole kauhean hyvin otettu huomioon. Eli se pieni, mitä siellä kaupungeissa on, niin sillä on itsessään suuri vaikutus. Ja mä löysin artikkelin, missä sanottiin, että yli 100 tutkimusta on osoittanut se, että luonnossa liikkuminen laskee stressiä. Eli se on aika yleinen tieto, se laskee verenpainetta ja se laskee pulssia ja muita. Näitä on paljon tutkimustuloksia. Tietenkään se kaupunkiluonto ei aiheuta ihan samanlaista efektiä, mutta kun se, että mennään jalkoille vaeltelemaan. Mutta tutkijat tutkivat Tokiossa metropolialueella vanhuksia ja katsoivat, että kuinka paljon se, että niiden vanhusten kodin lähellä kävelymatkan päässä puistoja, ne huomasivat, että se vaikutti voimakkaasti niiden terveydentilaan ja myös kuolleisuuteen. Eli ja efekti ei tule pelkästään siitä, että se laskee stressiä se puiston tai kun olemassaolo, vaan itse asiassa aktivoi myös niitä. Eli se motivoi niitä useammin lähtee päivässä kävelemään, kun se, että henkilö asuu niin kaukana, että ei pääse helposti puistoon, niin se jäi helpommin koko päivässä sisälle. Ja tietenkin tässä herää kysymys, että kuinka paljon se on sitten se, että luonteessa joku linnun laulu ja tuoksut ja muut, niin kuinka suuri vaikutus niillä on. Tieteellisesti tämä on mielenkiintoista tutkia, että me edistetään näin jokainen eri vaikutus. Ja tutkijat teki kokeen, missä ne näytti elokuvia ihmisille, missä ensin näytti 10 minuuttia elokuvaa, mikä aiheutti voimakasta stressiä ja ahdistusta. Siinä oli 6 erilaista elokuvaa, mitä ne näytti, että siinä oli onnettomuuksia ja kaikkea verta lensi ja muuta. Ja sen jälkeen ne laitettiin ne katsomaan erilaisia maisemia. Yksi maisema oli, miten se vaikutti luontomaisema, yksi oli, missä oli kuvattu liikennettä ja yksi oli sitten ostoskeskuksen elämää. Ja tässä näkyy, että stressaamisen seurauksena stressihormonin taso, mikä liittyy ihon säkökykyyn, niin romahti nopeasti, kun ne katseli luontomaisemaa verrattuna siihen, että oli näitä kaupunkimaisemia. Ja mielenkiintoista on se, että kun tässä on mitattu pulssia, niin kun nähdään liikennettä, niin se pulssi vaikuttaa nousua sen. Eli se on mahdollisimman rankka stressaava elokuva, niin tämä liikenne. Ja se, että ostoskeskuskin vaikuttaa, mä en ihmettele yhtään sitä. Mielenkiintoista on, kun näitä eri funktioita, niin kun katsottiin, miten vaikuttaa sydämen lyöntökykyyn, niin tämä elokuva, mikä ne näytti, ei ole ollenkaan niin rasittavaa kuin mitä tämä liikenteen katsominen, vaikka tämä aikaminen katsominen oli hyvin lyhyt. Eli tässä näkyy, tässä on lihasten jäykkyys, mitä EMD:llä mitattu. Niin näissä kaikissa näkee, että luonnon näkemisellä jo itsessään on suuri stressiä laskeva tekijä. Ja tietenkin herää kysymys, että miten tämä liittyy masennukseen. Masentuneilla ihmisillä on stressihormonitasot tosi korkeassa ja tämä masennus on yleensä seurausta siitä, että tulee pitkittymisstressiä. Pitkittymisstressiä aiheuttaa myös sytokiinitason nousu, mikä kehon tulee matalaaktiivinen tulehdus ja sen sivutuotteena serotonintasot ja muut romahtaa ja aivot alkaa kutistua niitä hipokampuksen osalta ja muuta. Eli tämä stressi
on oleellinen osa sitä koko masennus juttua. Eli henkilöllä on huono stressisietokyky, niin kun tulee elämässä jotain vastoinkäymisiä vastaan, niin silloin se menee helpommin kiireisessä masennuksessa, jos altistuu stressille ja heikosta stressisietokykyä. Eli nämä metsästäjäkielet ja muut, niillä tapahtuu kuolemia ja kaikkea muuta, mutta niillä se vastoinkäymistä ei johda kiireiseen masennukseen. Ja se yksi tekijä on myös tämä luonto. Ja tämä näkyy hienommin Sciencessa olevassa tutkimuksessa, missä ne tutki sairaalapotilaita ja ne osoitti, että leikkauksen jälkeen ne potilaat, jotka olivat huoneissa, missä näkyy luontomaisema, niin ne parani nopeammin kuin semmoista, missä näkyy jotain muuta ikkunasta. Sen lisäksi ne parani nopeammin, eli pystyi laskemaan helposti päivystykulttuuria sairaalassa, niin ne käytti vähemmän kipulääkkeitä ja myös hoitajat arvioivat tuntunut paremmana. Ja se on pelkästään se, että näkyykö ikkunasta kasvillisuutta ja puita, niin vaikuttaa tähän. Ja hienoin tutkimus aiheesta tulee vankiloista, missä katseli, mitä näkyy vangin sellin ikkunasta ja suhteutti sitä, että kuinka paljon henkilö on käynyt lääkärin vastaanotolla ja mielenterveyttä. Ja huomasi, että semmoisista vankilan selleistä, missä ei näy luontoa, niin meillä on enemmän masennusta ja mielenterveysongelmia kuin semmoista vankilaikkunasta, mistä näkyy luontoa. Ihminen on sen verran yksinkertainen, että pelkästään valokuva riittää laskemaan, luonnosta riittää laskemaan stressiä. Ja näitäkin tutkimuksen tuolla hammaslääkärin vastaanotolla, jengissä on sellainen hammaslääkäri, joka erikoistuu tämmöisiin hammaslääkärikäytösten ihmisten hoitamiseen, niin ne osoitti, että semmoiset potilaat, jotka tuli vastaanotolle, silloin kun vastaanoton seinällä oli iso maisemakuva, niin oli vähemmän stressaantuneita kuin semmoiset, jotka tuli vastaanotolle, kun seinällä ei ole mitään kuvaa. Ja on iso aineisto, mitä tulee näkyviin sieltä, vaikka yksilöiden välinen variaatio on tietenkin suuri. Mielenkiintoista on myös se kuinka paljon tämä luonto vaikuttaa psyykkeeseen kuin biodiversiteetistä. Eli maisema, missä on suuri lajirunsaus, niin se aiheuttaa voimakkaamman positiivisen vaikutuksen kuin semmoinen, että se on tasainen polkkeennäköinen nurmikko. Eli semmoista puistot, mitä kaupungissa suositaan, niin ei ole ollenkaan niin suurta positiivista vaikutusta kuin luonnontilainen maisema. Ja kysymys kuuluu tietenkin, miksi luonnon näkeminen vaikuttaa psyykkeeseen? Eli tätä on karsinäköinen salopallo keskustan kuva. Eli täällä hirveästi ihmiset näe luontoa, vaikka ne asuu alueella, missä voisi kuvitella, että olisi mukavaa asua tähän aikaan vuodesta. Ja tämä liittyy oleellisesti eläinten käyttäytymiseen. Eli jos kuvitellaan, miten eläimet valikoi pesäpaikkansa, ne ei tee sitä rationaalisesti miettimällä silleen, kun kettu menee metsään, että tuossa näkyy sopivan laajalle ja sopivan lyhyt kävelymatkoidenkin paikkaa, vaan yksinkertaisesti perustuu siten, että kun eläimet on luonnossa, niin ne kokee jonkun aikaa miellyttäväksi, sen takia ne jää sillä alueella. Eli tietyt komponentit maisemassa ja maastossa tuottaa miellyttävyyden tunteen ja sen takia ne jää siinä alueella vaan käymään pesää ja muuta. Tämä liittyy myös ihmiseen, eli ihminen kokee tietyt maisemat miellyttävän ja toiset maisemat ei. Ja tätä on tutkittu, eli minkälainen on se maisema, mikä miellyttää ihmissilmää. Ja siinä on olemassa tiettyjä universaaleja taipumuksia riippumatta näytetään New Yorkin asukkaalle tai afrikkalaiselle. Ja tätä on tutkittu jonkin verran. Eli niihin liittyy tietyt piirteet. Ja yksi, mikä komponentti maisemassa tekee sitä miellyttävämmäksi, on se, että maisemassa näkyy saaliseläimiä. Norsu ei hirveä saaliseläin ollut, mutta kun se on siteslaji. Mutta se lisää maiseman miellyttävyyttä. No saan helppo ymmärtää, koska
sen ihmisen on kannattanut jäädä semmoisella alueella, missä on paljon saalista, niin hengaamaan, koska se on ollut positiivinen asia, jonkun semmoisen, missä ei näe minkäänlaista saalista missään. Toinen tekijä, mikä vaikuttaa oleellisesti, on veden läheisyys ja vihreä kasvillisuus. Eli pitää pystyä juomaan savan ja näennäisen karhun ympäristöön. Se ei ollenkaan miellyttävä, paitsi silloin kun on vesipiste lähellä. Ja sen takia nämä usein hakeutuu sitten veden ympärille. Ja näin se kuvia näyttää ihmiselle, niin ihmiset kokee huomattavasti oikeanpuolisen kuvan miellyttävämmässä kuin vasemmanpuolisen kuvan. Ja usein esimerkiksi se, on hedelmäpuita ja muita maisemassa, niin se lisää maiseman miellyttävyyttä, vaikka ihmisten itsessään arvelisi mitään syömiseen liittyvää tai muuta. Ja ihan todistellisesti kyllä jotain hyötyä, kun mä oon kerännyt niitä Partiokomen-lehtiä ja kuvaan mitä ne kuvaa paratiisia. Eli näissä kaikissa paratiisin kuvauksissa toistuu nämä samat komponentit maisemassa, mitä näissä tutkimuksissa. Eli ihmiset voisivat, että niissä pitää olla vettä, siellä pitää olla ravintoa, ja usein ne liittyy myös, että niissä on korkeuseroja. Ja tämä korkeusero tekee tästä hommasta miellyttävää. Minkä takia se korkeusero koetaan miellyttävää? Ja se liittyy siihen, että ihmiset viihtyy paikoissa, joista näkyy kauaksi, mutta joista ei tule huomatuksi. Ja tämä on hyvin helppo ymmärtää, minkä takia. Koska evoluution ympäristössä oli petoja, jotka saattoi tulla ja pistää lihoiksi. Ja toisaalta vielä petoja merkittävämpi ihmisen historian tekijä on ollut toiset ihmiset. Eli ihmiset on käynyt sotia kautta vuosikauden, on ollut hyvä olla paikassa, mistä näkee kauaksi, ettei tule yllätetyksi, mutta vastaavasti sitten itse ei tule huomatuksi. Ja ongelmana on se, että suurin osa ihmistähän haluaisi nykyaikana asua järven rannalla, missä on kaunis metsä ja luonnontilaa ja lähellä keskustaa. Mutta kun se yhtälö vaan ei toimi käyttökäsityksellä, onko mahdollista luoda ympäristö, missä toistuu nämä komponentit. Eli ihminen näkee kauaksi, mutta ei tule nähdyksi, näkyy vettä ja vihreän kasvillisuutta. Ja se miljoonakaupungissa on hieman hankalaa toteuttaa, mutta se on mahdollinen. Ja se saadaan rakentamalla korkeammaksi. Eli korkea rakentaminen mahdollistaa sen, että ihmiset nauttii tutkimuksien mukaan siitä, että näkee horisontin. Ja se on sama efekti. Ja se, jos tässäkin ajattelin, nämä talot, jotka käyvät, niin ei näe mitään luontoon viittavaa, mutta nämä, jotka rakentaa korkeammaksi, niin saa nämä komponentteja. Suurin osa ihmistä pitää tätä miellyttävänä. Tosin ne, joilla on korkea paikanpalkkaamo, niin ei pidä, mutta sekään ei ole, se on vaan rakennustekninen juttu. Ja tosiaan nämä pilvenpiirtäjät ja muut, nehän usein ne sanoo, että on rumia korkea rakentaminen, mutta jos on käynyt yhtään maailmalla, niin tietää, että se ei ole rumia. Vaan niitä pystytään tarvittaessa rakentamaan yllättävän kauniita. Mutta paras ratkaisu tietenkin on se, että me pystytään yhdistämään nämä komponentteja. Tässä on maailmalta kokeiluja, mikä on onnistuneita. Vasemmalla on Milanosta pilvenpiirtäjä, mihin on rakentanut siten, että sieltä näkyy kauas, otettu nähdyksi ja sitten tulee luontokomponentti mahdollisimman tehokkaana. Suomessa toi olisi vähän hankala, kun talveutuisi lumiin. Mutta periaatteessa logiikka kuitenkin toimii aika hyvin. Ja itse asiassa vasta tämmöisessä kaupungissa, mitä suunnitellaan, niin pystytään toteuttamaan. Eli jos rakennetaan pilvenpiirteitä, niin hiljaisesti autoissa on kauhean lähellä toisensa. Niin, mutta silloin kun rakennetaan oikein korkeita pilvenpiirteitä tarpeeksi harvaan, niin silloin pystyy periaatteessa hyödyntämään tämän. Ja itse asiassa samaa keskusta, mä kävin siellä, meillä on aika lähellä sitä, mikä on optimi, tosin siellä ei kyllä asu ihmiset. Tämä on osa liikekeskusta suurimmassa osassa. Tämä mahdollistaa sen, että kun on hotelleja näissä, niistä näkyy kauas. Ja sitten täällä on olemassa, jos nämä hoidettaisiin vähän järkevämmin pelkästään nurmekkoina, niin
niin siellä periaatteessa pystytään rakentamaan riittävästi näitä pinta-alaa niin biologisesti vaikuttaa, siitä muuttuminen kaikki vaikuttaa ihmisiin. Ja todella tulevaisuuden kaupungit, mitä on suunniteltu evoluutiopsykologia perustuvia, niin niillä on yhteistä, että tehdään vihreitä ja ne rakentaa ylöspäin. Ja niitä on aika paljon tässä tulevaisuuden Pariisiin näkyy. Nämä vaihtoehtoja mielenkiintoisia. Jännä nähdä, minkälaisia Suomessa tulee olemaan, mutta tämä on todennäköisesti se suunta, mihin ollaan menossa. Ja mielenkiintoista, mitä mä mietin, kun mä kävelin tuossa Porin keskustahalliin tänään, niin pelkästään se, että rakennuksen värit laitettaisiin sitten ne huijasi ihmisiä luuleista lehtipiireiksi, niin sillä pystytään pikkasen, ettei ole harmaita kerrostalleja. Mutta tämä on mielenkiintoista. Ja tosiaan näiden lisäksi on muitakin ongelmia, mitä tulee kaupunkisuunnittelulle. Eli kun me ollaan muuttu kaupungissa, niin meidän elintapa on muuttunut täysin. Eli aikaisemmin ihmiset eli suurperheissä ja se yhteisöllisyys oli aivan eri luokkaa. Nykyään äidit hoitaa yksin lapsia jossain yksiössä tai kaksiossa ja ihmetellään niitä kenen masentuu, koska ei elussa esimerkiksi äidit hoitanut yksin lapsensa, vaan ne on osallistunut suurperheiden hoitamiseen ja itse asiassa koko heimo osallistunut. Ja lapset juoksi siellä edestä taas oli yhteisöllinen kasvatus. Nykyään he hoitaa yksin ja se on aika paljon raskaampaa naisille. Ja yksi tosiaan on osoitettu, että tämä raskauden jälkeinen masennus liittyy tähän, koska yksinäisyys ja se, että näin ei saa perheenjäseniltä tukea lasten kasvatuksessa, niin enemmistö reagoi siihen stressillä ja stressi aiheuttaa taas nämä kliinisen masennuksen oireet. Ottaako ne tukea? Kun sä sanot, että ne saa tukea riittävästi, niin ottaako ne tukea vastaan? Ongelmana on se, että nykyään ihmiset asuu eri paikkakunnilla, missä vanhemmat. Eli omat vanhemmat asuu 300 kilometrin päästä. Niitä hirveästi näy lapsia hoitamassa muutaman kerran vuodessa kerran. Ja tämä on aika yleinen ilmiö. Ja se myös menee toiseen suuntaan. Eli kun naisilla on kehittynyt menopaussi sen takia, että tietyssä vaiheessa naisen ei kannata lisääntyä itse ollenkaan, vaan auttaa lapsia ja lapsenlapsensa hoitamisessa. Ja sen seurauksena, kun nämä suurperheet on hajunnut, niin moni vanhempi ihminen, niin nainen ei pääse hoitamaan lapsia ja lapsenlapsia, kun luonnonvalit on tarkoittanut. Niin se aiheuttaa sitten, että vanhukset syövät masennuslääkkeitä ja muuta. Ja sen takia huomataan, että vanhainkotiinkin, kun sinne viedään lapsiryhmiä ja muuta, niin niiden mieliala nousee tosi nopeasti. Ja jos se pääsee hoitamaan koiria ja kissoja, niin nousee tosi nopeasti. Kaikki johtuu siitä, että ihminen on muokattu elämää alun perin suuriperheessä, missä kaikki osallistuvat jälkeläistöhoitoille, ja vanhuksetkin katsoo lasten perään tai muuta. Ja tämä on rikkoutunut. Esimerkiksi tänne muuttaa muslimimaista perhe, niin ihmisiä ne valittaa sitä, että kerrostaloasunto ei suunniteltu sinne, että se voisi muuttaa koko suurperhe. Ne muuttaa, ne joutuu asumaan toisella puolella kaupunkia. Eli tässä on tämä on erittäin vaikea homma ratkoa. Mutta toinen on myös yksi yhteisöllisyys, eli ihminen kehittyy ympäristössä, missä kaikki tuntee toisensa. Sen takia masentuneisuus on uusi, niin kun se on merkki toisille ihmisille myös siitä, että tarvitsee apua ja muuta, niin silloin kun ihminen asuu yksin ja ei ihan mitään sosiaalista turvaa, niin se vaan voimistaa tätä masennuksen efektiä, näkyy tutkimuksia aika selkeästi. Ja ihmiset ei usein tunne nykyään naapureita ja kaikki muuta, ja se koko yhteisöllisyys on kadonnut sitten. Ja koko elämäntyyli on muuttunut passiiviseksi, ihmiset istuu televisio ääressä ja kulkee autolla ja vaikka ihmisellä on media ja sosiaalinen media käytössä, niin ihmisen aivot ei reagoi sosiaaliseen mediaan samalla lailla kuin mitään oikeisiin ihmissuhteisiin. Eli evoluution ympäristössä se, että henkilö on jäänyt yksin, niin on ollut tosi paha asia, koska ihmiset ei selvinnyt yksin siellä savannilla. Se aiheuttaa sitä, että mantelitumake aktivoituu ja ilmoittaa kehon vaarasta ja nostaa stressihormonin ylös. Ja sen tarkoitus on se, että se alkaa hakeutumaan niiden muiden joukkoon. Mutta nyt ei sitä tapahdu, vaan ihminen on yksin siellä kotonansa ja mantelitumake varoittaa vaarasta ja se nostaa stressihormonin huippuun ja sitten tähän tulee sellainen kierre, mikä
Eli kun se masennus itse saa ihmiset edistäytymään muista, niin sitten sen seurauksena meillä on tämä masennusepidemia. Ja kaikki liittyy just tähän muutokseen meidän elämäntavassa. Tietenkin kaikki ravinto ja muut altistaa sille, että meidän ravinto on muuttunut, mikä altistaa masennukseen. Tämä on iso vyyhti, mutta kaikki liittyy tähän oleellisesti. Tosiaan, tähän loppuun vähän aikaa keskustelua. Ja tosiaan ongelma on se, että meillä tässä yhteiskunnassa on vähän kaikki pieleen kaupungistumisen seurauksena. Ja sen takia me maksetaan noin iso laskua allergioiden ja masennuksen ja muiden ongelmien seurauksena. Mä vastaan mielelläni kysymyksiin. Mä en masennusta pysty käsittelemään kauhean tarkasti, mutta tosiaan nykykäsitys masennuksesta ei enää keskity niihin serotoneihin, vaan se keskittyy stressiin ja huomataan, että stressi on se tekijä, mikä siinä masennuksen takana. Ja stressihormoni itse asiassa estää trypsofaanin muuttumiseksi serotoniniksi, eli tämä stressi laskee serotonin tasoa. Ja nykyään lääkitetään masennuksen, niin silloin hoidetaan pelkästään sitä oireiden eikä sitä syytä. Eli se takia, kun lääkitys loppuu, niin tulee heti uudestaan, koska se stressi, mikä siellä takana, niin ei helpota. Tämä tosiaan jännä. Näin tiedetään, että esimerkiksi kun ihmiset kärsii yksinäisyyttä ja muuta, niin eläinten hoitaminen ja muut on tehokkaita keinoja vaikuttaa tähän, niin se nähdään aivokuvanomaisesti, se nostaa serotonin tasoa ja oksitosiinin tasoa ja muuta. Ja sen takia tämmöiset terapiat, missä hyödyntää hevosia ja kaikkea muuta, ne tehoa, koska ne vetoo näihin samoihin luonnonvarojen tuottamiin komponenttiaivoissa. Millä tavalla me saamme purkamaan tätä ongelmaa, mikä meitä ympäröi nykypäivänä? Kaupunkisuunnittelu laittaisi heti, se on helpottavaa. Eli kaupunkia ei tehdä niin kuin että tulee ydinkeskusta ja sitten tulee iso omakotitaloalue, vaan nimenomaan pitäisi tehdä sitten, että rakentaa korkeammalle, mutta sitten harvemmin. Ja se mahdollistaa, no se on kasvuvuoden ja muidenkin kannalta paras tapa, koska silloin kun ihmiset asuu keskitetymmin, niin se mahdollistaa joukkoliikenteen tehokkaammin. Eli on paljon mukavampia asua 30 kerroksessa kuin 3 kerroksessa tai ensimmäisessä kerrostalossa. Eli nykyään Suomessa on tapana, että suunnitellaan kerrostaloalueet siten, että se on 3-kerroksisia tai 2-kerroksisia kerrostaloja. Mutta sama väkimäärä saadaan paljon pienempää alaa siten, että kaikille tulee hieman näkyvän ympäristöä. Tietenkään kaikki ihmiset eivät muuttaa sen. Eli ongelma kuitenkin sanoo, että ei ole hyvä, mutta osa ihmisistä tykkää asua, ja nuoret ihmiset varsinkin nykyään tykkää asua kerrostalossa, koska se on paljon helpompaa. Ja ne, jotka kärsivät korkeampaan paikan kaamasta, niin niillä on ratkaisu se, että ne kerrostaloteissa ei ole sellaisia pitkiä kapeita, vaan sitten tehdään pyramidimallisia, jolloin se korkeusvaikutus ei ole samanlaisena. Joo, tämä on lähes sama kysymys, mutta kuitenkin voisiko se tiivistää semmoisen, mekin asutaan molemmat kaupungin ulkopuolella kuitenkin, että siinä mielessä hyvä semmoinen tiivistää semmoisen, että minkä näköistä elämää kannattaisi ruveta niin suunnittelemaan, että voisi sillä tavalla hyvin, mitä tässä olisi vähän yrittänyt ohjata. Joo, pitäisi kaupunkia olla paljon luontoa ja nimenomaan se, että ne puistot ei ole pelkästään piknikpuistoja, vaan se, että se on oikeasti luonnontilaisia ja viheralueita enemmän ja korkeampaa asutusta. Sitten mahdollisesti ne rakennetaan sitten, että ne muodostaa järkeviä kokonaisuuksia, hallin yhtenäisyyden, yhteisöllisyyden. Toi on hankala, koska toi olisi hyvin helppo toteuttaa. Ongelmana on se, että esimerkiksi Jyväskylässä, kun mä olin opiskelijana siellä, niin tapeltiin kaupunginvaltuusto siitä, kun Nokia halusi rakentaa pilvenpiirtäjän siihen rantaan. Ja lopputulos oli sitten, että sitä vastustettiin ja sitä rakennettiin 3 pientä kerrostaloa, mikä aiheutti sen, että se sitten kaupunkilainen enää sitä rantaa enää ollenkaan. Eli se pitäisi koko kaupunki rakentaminen muuttaa sitä, että ymmärretään se. Ongelmana on vaan se, että kun
kun New Yorkia tai muuta rakennetaan, niin ne ei rakenna sen takia ne pienenpiirteitä, että se olisi näköalueella kaikille, vaan ne rakentaa sen takia, kun maahinta on kallista. Ja sen takia tuo Shanghai on hyvä, että on suunniteltu sille, että on riittävän kaukana toisistaan, että pilvenpiirteistä nähdään toisen pilvenpiirteen seinään, vaan niissä on useampia satoja metriä välissä, niin se on aika rentouttava olla. Mä ikinä nautin sitä maisemasta ja mä itse asun Los Angelesissa, mä mieluummin asun korkealla pilvenpiirteessä kuin 2-3 kerrostalossa, missä näkyy suoraan toisen kerrostalon seinät. Yhteisöllisyys kuitenkin on aika tärkeä. Joo. Yhteisöllisyys on tärkeää. Nimenomaan evoluutiobiologian kannalta asujuttu on, että itse asiassa uskonnot suojaa masennukselta aika tehokkaasti. Ja se ei perustu siihen, että Jumala olisi olemassa, vaan siihen, että se tarjoaa yhteisöllisyyden. Ja ne on osoittanut tutkimuksissa, että henkilö, joka harrastaa uskontoa, missä on yhteisöllisyyttä, niin ne toipuu masennukset 70% nopeammin kuin sellaiset, jolla ei sitä ole. Ja ne on osoittanut nimenomaan, että kysymys ei pelkästään uskonnosta, vaan nimenomaan yhteisöllisyydestä. Eli jos henkilö harjoittaa uskontoa yksin kotonaan, niin sillä ei sitä suojaavaa vaikutusta, mutta silloin kun se menee muiden keskuuteen ja on sosiaalinen, niin silloin se parantaa tätä masennusta voimakkaammin. Eli pitäisi tehdä tämmöisiä yhteisöllisiä juttuja. Harrastukset ja muuta kuitenkin aktivoi näihin, mutta uskonnollisuus vähenee, niin pitäisi korvata sitä jollakin muulla yhteisöllisellä jutulla. Tässä kun viittasetkin, kuinka paljon ravinnollakin on aika iso merkitys. Joo, ravinnolla on aika suuri merkitys, koska masentuneellakin esimerkiksi on tulehdusreaktio kehossa. Ja tiedetään esimerkiksi D-vitamiini vaikuttaa siihen tulehdusreaktioon, omega-rasvahapot vaikuttaa siihen, sokeri ravinnosta tulevaisuuteen. Sokeri ravinnossa, niin se pitää matalaktista tulehdusta kehossa ja sitä kautta pystytään vaikuttamaan. Samoin tiedetään, että trypsofaanin entsyymi, mistä muodostaa serotoniini, niin se tulee myös ravinnosta ja muusta. Tiedetään, että omega-3 vähentää matala-aktiivista tulehdusta ja omega-6 taas lisää sitä. Ja nykyään suomalaiset saa 17 kertaa enemmän omega-6 kuin omega-3, mutta esimerkiksi metsästäjäkeräilijä ja saa pyytää yhtä paljon omega-3 kuin omega-6. Ja se on osittain kestää sitä, että se matala-aktiivinen tulehdus ei päästä tulemaan. Mutta esimerkiksi jenkkitutkimuksessa on, että joku siellä, kun syö roskaruokaa, niin saa 100 kertaa enemmän omega-3 kuin omega-6. Ja sen takia niillä on rasvatuloksessa jatkuvasti se immunireaktio menossa, se on tulehdustila. Tässä on moni tekijä, millä pystyttäisiin valtiovallan kautta vaikuttamaan olisi saamaan isoja säästöjä pienillä eroteilla, jos kun tätä ymmärretään vaan tarkemmin. Ja sehän on muun muassa, esimerkiksi mä oon Kaarinasta asunut, ne vähentää koko ajan puiston määrää ja muuta, mutta kun sillä on myös taloudellinen hyöty, niin sen lisäksi lisää ympärillä tonttiarvoa, vaikka ihmisen terveyteen ja muu, niin ne pitäisi nähdä, että ei mikään maata, mitä ei käytetä, vaan pitäisi nähdä hyödyllisenä alueena. Joo, sen verran voisin kommentoida, kun mä en tietenkään kiistää, mitä olet tässä esittänyt, sitä tarkoittaa, mutta mä en tiedä, onko Shanghai kauhean hyvä esimerkki sellaista mistään ideaalista mitä kaupunkisuunnittelun ja rakentamisen voidaan tehdä, että se on ehkä yksi äärimmäisistä kaupungeista maailmassa, missä eriarvoisuus on niin suurinta, mitä voi olla, ja se kuva, mitä esitin, on symboli sille. Joo, siis me tiedetään, että ihmisten eriarvoisuus on oikeastaan asennuksella. Sitä on pitkälti tuotetaan myös sitä, että voi ne erottaa. Joo, se näkee sitten, että esimerkiksi työpaikalla, jossa ihmiset kokee, että ihmiset on eriarvoisia, niin niillä on ihan säädöspoissaoloja. Ne ajokuvat, missä on osoitettu, että kun laitetaan pelaamaan pelejä, jossa ne koetat, mikä kohdellaan eriarvoisesti, niin se aktivoidaan mantelitumakki, mikä varoittaa aivoja vaarasta ja nostaa stressihormonissa ylös ja muuta. Eli se liittyy koko niin valtio- ja tasolla niin ihmisten eriarvoisuus altistaa täällä, että se näkyy suoraan. Nimenomaan metsästäjäkeräilijä on tyypillistä, että ihmiset on tasa-arvoisia siellä, mutta se osaltaan vähentää tätä stressitekijöitä. Ja nämä kaikki sellaisia asioita, mihin pystyttäisiin vaikuttamaan, jos haluaa sitä tahtoa.
epäilemättä voidaan, mutta sinänsä... Se on poliittinen juttu. Niin, se on. Korkea rakentaminen ei yksin ole siinä ehkä niin ratkaisu. Tämä on monen osatekijä summa, mutta sanotaan, että on helpompi vaikuttaa korkeaseen rakentamiseen kuin se, että ihmisten tasa-arvoisuuteen tai muuhun tämmöisiin tekijöihin, mitkä vaikuttaa. Tavallaan siitä mä tarkoitan, että se tuottaa myös sitä eriarvoisuutta, koska jos ajatellaan, että mitä semmoinen maksaa, kellä siitä varaa, niin siinä aika lailla segregoitua kehitystä. Jo Suomessa. Mutta se ei pelkästään ihan yksinkertaisilla kaavoituspäätöksillä, se välttämättä korkeata rakentamista, Suomessa kuitenkin tilaa enemmän, mutta ihan pienen kaavoituspäätöksillä on sitä vaikuttamaan todellisesti. Siihen on samaa. Vielä yksi. Joo. Minkä maan elintavat ja elinympäristö sinua eniten miellyttää Euroopan maista, jos näin voisi kysyä? Jaa, toi on hankala. Mä en osaa sanoa. No Suomessa on hyvä maa, mutta Sveitsissäkin on hyviä alueita ja nimenomaan se on mutta sanotaan, että Lontu on hirveä. Vaikka siellä on puistoja suht paljon, niin mitä isompi kaupunki, sitä kaupunki. Yleensä suosin lomalla tulee tämmöinen kaupunkilonia. Nyt tuli allergiakoulutuksesta, kun mennään Venäjän puolelle, niin allergian säätäisi loppuun kokonaan. Kello teki monimuotoinen se ympäristö kuitenkin, että on niin vähän piilotettu ympäristö. Allergian vähenee suurta. Terveet koirat suojaa, mutta niissäkin on ongelmia, kun sehän riippuu sitten, kun pelkästään koira itsessään suojellaan, koira tuo sisälle bakteereita ja kaikkea muuta ja sitä, että jos on joku sivualue, joka ei tarkoittaa ulkona, niin sitten ei hirveästi hyötyä toisen koiraan. Joo, me on täällä vähän puhuttu tänään näistä maahanmuuttaja-asioista ja me on nähty Suomessa semmoista tilannetta, että kun tämä pakolaistulva on tullut, niin tämmöisiä räikeitä reaktioita suomalaismiehiltä, jotka nousee vähän niin kuin vastarintaan, niin mitä sä ajattelet siitä, että onko tämmöinen reaktio niin kuin jotenkin osittain ymmärrettävissä tämmöisen evoluutiopsykologian kautta, että vuosisatojahan siis tämmöinen näkymä on niin kuin merkinnyt uhkaa tämmöiset tuntemattomat salskeat miehet marssimassa niin kuin omalle reviirille, niin mitä sä ajattelet siitä? Siis sehän on aika logiikan mukaan, jos katsotaan ketkä ne, jotka on rasistisia, niin yleensä alhaisimman sosiaalivuotta ihmisiä ovat alhaisimmat tulot. Ja nämä kokee nämä ihmisen kilpailijoita. Eli nehän usein pysytään pelkät naiset ja kaikki työpaikat ja muut. Mä en koe niitä kilpailijoita muun arkaan, mutta se näkee, että se on osa tekijää. Ja myös ihmisellä on tyypillistä se, että ihmiset jakaa ihmisiä meihin ja heihin. Ja se on niin universaali tapa. Rasismia ei pelkästään Suomessa, on kaikkialla. Samalla jos suomalaiset menee jonnekin Saudi-Arabiaan tai muuhun, niin ne suhtautuu myös siellä negatiivisesti. Tämä on aika yleinen ilmiö, mutta se että se on luonnonvalinnan valinta muuttunut mukana näissä mielen, niin se ei tarkoita kuitenkaan, että se olisi hyväksytty. Ei kuitenkaan ole mitään keiniä ohjaa, että pystytään muokkaamaan. Mutta siellä on biologia osittain takana. Jos kysyt niitä maahanmuuttokriittisillä miehillä, niin suurin osa sanoo, että ne on naisia, nuoria naisia varsinkin. Ihan paljon kuin haluaa, mutta ei halua nuoria miehiä. Se on helppo ymmärtää siitä näkökulmasta. Tuo on monisyyset juttu, se vaikuttaa kulttuurisesti, mutta on se biologia kuitenkin takana. Otetaan vielä yksi kysymys. Tapaa näkyy ainakin oleva käsi pystyssä. Joo, kiitos arvoisa luonnoitsija. Toki on paljon tästä ajatusmaailmasta ja tästä kehittämiskaaresta. Tämä on minulle kovin tuttua, tämä luonto ja ihmiset ja kolmosukupolvi ja samassa talous ja niin poispäin. Se on tervettä elämää. Mutta menen ihan tähän hetkeen lähiaikana. Me voidaan kaikki tehdä nopeasti, niin kuin kaupunkimaisissa miljöissä, niin vähän enemmän viihleyttä. Mua hämmästyttää suomalaisissa kaupungeissa, varsinkin Porissa, anteeksi vaan kuitenkin, niin se parvekkeet on tavattoman vähän kukkasia. Tavattoman vähän semmoista viherrakentamista siellä parvekkeilla. Ja Riikki on ainakin tehnyt jotain valmislaatikoita
ja tekee varmaan tästä etenkin valmislaatikoita, että ne, jotka on trumpeloita, niin ne saisivat semmoisen valmiiksi istuttujen loodan ja laittaa sinne parvekkeelle. Siis tämä on yksi nopeampi, mitä voidaan niin viihtyvyyttä lisätä sekä kuntalaisille itselleen, mutta myöskin niille, jotka tulevat tänne Poriin ja lähimaisemmin niin tässä suomalaisessa kaupungissa. Niin tähän pitäisi panostaa todella paljon. Ei ole vaikeaa, ei kovin kallistakaan ja noin poispäin. Tätä vihertämistä, josta tulee mielihyvää, pientä askartelua, kastelua, kaikkea muuta. Ja aloitetaan nyt tästä rakentamaan. Ja mulla on sitten kaupungin viherpäällikkö täällä lähelläni, että olen iloinen hänen saavutustaan täällä ja tukemassa. Ja luottamushenkilöä olekaan potkinut eteenpäin. Kiitos. Se on mielenkiintoinen sen takia, kun on osoitettu, että esimerkiksi semmoinen sairaalapotilas, kun tullaan kukkia kasvaa, niin ne nopeuttaa paranemista, nostaa mielialaa. Ja ne on osoitettu, ja kokeissa on osoitettu, että työpaikat, missä on kasveja ja muita työhuoneessa, niin se vaikuttaa niiden stressihormonitasoja ja muuhun. Pienillä tuolla pystyy vaikuttamaan tosi paljon. Ja kaikki vihreitä, jotka katsotaan muun kaupungissa, niin ne on nopea tapa muokata. Ja tietenkin, että lisätään ylipäätänsäkin kasvillisuuden määrä kaupungissa, se parantaa ilmanlaatua ja muuta. Ja se on osoitettu, että huonekasvit parantaa ilmanlaatua voimakkaasti, sitä kautta vaikutuksia. Ne ottaa monia haitallisia kemikaaleja ilmasta. Siinä on nopein tapa omalla poralla vaikuttaa sinne. Ja pidemmällä kaavalla vaikuttaa kaavoitukseen siten, että ei rakenneta liian tiiviisti kerrostaloja toisensa ja laitetaan riittävän suuria alueiden väliä. Ekologiset käytävät on tärkeitä, että ne mikä pitää se diversiteetin korkeampana näissä kaupunkipuistossa. Että ne ei ole yksittäisiä pieniä laikkuja, vaan ne muodostaa järkevän kokonaisuuden, että täällä pystyy liikkumaan välillä. Kiitoksia kutsusta.